Kaukolämpölaitteet tarvitsevat hyvin vähän huoltoa. Lämmönjakohuoneessa on kuitenkin syytä käydä syksyllä lämmityskauden alkaessa tarkistamassa, että kaikki laitteet toimivat odotetusti. Pienillä tarkistuksilla voi säästää energiaa ja rahaa. Tällä videolla näytetään, mitä asioita omakotitalon lämmönjakohuoneesta kannattaa tarkistaa. Mikäli tunnet olosi yhtään epävarmaksi, ota yhteyttä ammattilaiseen, joko lämmönmyyjään tai asiantuntevaan LVI-urakoitsijaan. Lämmönjakohuoneen tarkoitus ei ole olla suksien tai renkaiden säilytyspaikka, vaan tila tulee pitää siistinä. Talvella kaukolämpövesi saattaa olla yli 100 asteista ja turvallisuussyistä lämmönjakohuoneen ovi tulee pitää lukittuna. Kaukolämmön meno- ja paluuputki, sulkulaitteet, lian erotin ja energiamittari kuuluvat lämmönmyyjälle. Lämmönmyyjä huolehtii näistä laitteista. Laitteistoissa tai putkistoissa ei saa olla minkäänlaisia vesivuotoja. Mikäli vesivuoto ilmenee, tulee sen syy selvittää välittömästi ja korjata. Lämmönjakokeskus on asiakkaan omistama ja asiakas vastaa sen kunnosta ja ylläpidosta. Lämmönjakokeskus koostuu käyttöveden siirtimestä, lämmityssiirtimestä, säätölaitteista, pumpuista sekä paisunta-astiasta. Lämpimän käyttöveden lämpötila tulee olla hieman yli 55 astetta. Jos lämpötila ei ole haluttu, saattaa syy olla väärin asetettu asetusarvo, käyttöveden säätöventtiilin jumiutuminen tai käyttöveden säätöventtiilissä oleva roska. Roskan voi yrittää poistaa ajamalla säätöventtiilin käsikäytöllä auki ja kiinni. Jos säätö ei tämänkään jälkeen toimi, ota yhteys asiantuntevaan LVI-urakoitsijaan. Muista myös palauttaa säädin takaisin automaattikäytölle. Jotta lämpöä riittää talon kaikkiin pattereihin, tulee lämmitysverkossa olla riittävästi vettä ja painetta. Pakkaskaudella lämmitysverkon paine on korkeampi kuin keväällä tai syksyllä. Oikea paine tarkistetaan painemittarista, johon on merkitty alapaine. Tarvittaessa lämmitysverkkoon lisätään vettä täyttöventtiileistä. Muista sulkea täyttöventtiilit niiden käytön jälkeen. Käyttöveden ja lämmityksen varoventtiilit suojaavat laitteistoa liian korkealta paineelta. Mikäli paine ylittää asetusarvon, varoventtiilit aukeavat ja sieltä pääsee hieman vettä. Mikäli vuoto on jatkuvaa, tulee sen syy selvittää ja korjata. Jos lämmitysverkkoon tulee lisätä vettä usein, tulee syy selvittää asiantuntijan kanssa. Tällöin lämmitysverkostossa saattaa olla vuoto tai paisunta-astia on rikki. Kesän jälkeen on syytä tarkistaa, että lämmitysverkon pumppu on lähtenyt pyörimään. Pumpusta ei myöskään saa kuulua ylimääräisiä ääniä. Lämmönjakohuoneessa olevat säätölaitteet ohjaavat patteri- tai lattialämmitysverkon veden lämpötilaa ulkolämpötilan mukaan. Kun säätöjärjestelmä on oikein viritetty ja kunnossa, pysyy lämmitysverkkoon menevän veden lämpötila oikeana kaikkina vuoden aikoina. Menoveden lämpötila on asetettu säätykeskuksessa vastaamaan oman talosi tarvetta eri ulkolämpötiloilla. Eri laitevalmistajan säätölaitteet poikkeavat huomattavasti toisistaan. Tästä syystä jokaisesta lämmönjakohuoneesta tulee löytyä laitekohtaiset käyttöohjeet. Näiden yksinkertaisten toimenpiteiden jälkeen voikin sitten talvi jo tulla.